No niin, morjesta vaan kaikille. Sinne on tullut uusia kortteja noista nuorten skaboista U20-kisoista. Kävin tuossa äsken niitä vilkkuilemassa, niin aika övereitä olisi tatsit joillain pelaajilla. Ja varmastikin näistä arvokkain pelaaja on Dylan Strome. Täällä oli muutamia ihan mielenkiintoisia kortteja. Toki noin suomalaiset, nyt niitä on aina hauska, ihan hauska testata ja näin poispäin. Täällä on muun muassa Vili Saarijärvi. Aivan järkyttävän nopea, 96. Kiihtyvyys, 96. Nopeus ja ketteryys. Ja lämärin voima, 98. Ton kun sais, niin testiin menisi ihan ehdottomasti. Pieni kokoinen pakkihan toi on, mutta kuitenkin. Ja mulla on tossa nyt pari pakettia. Mulla on yksi semmonen joulusettipaketti, missä on 12 pelaajaa. Ja sit mulla on tää huippupaketti, missä on 40 harvinaista kultapelaajaa. Niin toivon mukaan nyt saatais sitten yksi tommonen uusi U20-korttia päästäis sitten testailemaan. Aloitetaan tästä, missä on 12. Eli meillä on yhteensä 52 pelaajaa. Kai sieltä nyt yksi semmonen kortti tupsahtaa. Tai jos ei, niin sit kyllä menee huonosti. Mark Stone, Mike Smith, Toffolia, Morgan Railia, Grunvallia, Lucic, Pouliot, Lehtonen ja Nick Leddy. Oi, oi, oi. Tää oli kyllä taas sellaista, mitkä... No, ne menee suoraan takaisin noihin setteihin, en tee mitään noilla pelaajilla. Mutta sitten tämä jännittävä paketti, missä on 40 korttia. En ole kertaakaan tämmöistä vielä aukassut tässä NHL 17. Derek Stepanilla aloitetaan. Frolikki. Foligno. Ja oi joi, sieltä tulee heti. Heti tulee Julien Gauthier. Vittu kun osaisi lausua näitä. Tohinen heti. Ja Carter Hart. Ei saatana, mä just ostin tämän itselleni maaliin, tämän Hartin. Voi... Voi pers... No, ei se mitään. Saadaanpahan nyt sitten myytyä, mutta... Ai kolmas, mitä hemmettiä. Kylläpäs näitä nyt tulee. Wow. Ja kolme käytännössä putkeen noita. Tää on mahtava paketti, tää huippupaketti. Onneksi säästin tän, enkä silloin avannut sen viikon joukkueen takia, niin nyt tuli... Kuinkas monta meillä vielä on? No, ihan sama. Chajakki, kolme spessua saatiin jo yhdestä paketista, niin kyllä täytyy olla tyytyväinen. Vlasikki. Ja täällä on vielä vaikka kuinka paljon kortteja. Louis Eriksson, Seth Jones, Andrew Gogliano, Thomas Kreis, Hamonikki, Bousakki, Frans Nielsen, Victor Rask, Evander Kane, olisipa ollut Paddy Kane, Jimmy Howard ja Brian Little. No joo. Muuta mainitsemisen arvosta sieltä nyt ei tullut, kun nämä kolme pelaajaa, nämä erikoiskortit, nämä on aina mielenkiintoisia. Ei mitään, kaikki omaan kokoelmaan vaan, ja tämä oli tämmöinen pikainen video. Nähdään taas myöhemmin. Morjens.